No niin. Lähdetään pikkuselle puutarhakierrokselle. Tästä oven edestä. Mennään kohti Perkolaa. Nurmikko on aika pitkä ja pitäisi taas leikata, mutta ei anneta sen haitata. Siellä on yksi pioninkukkakin vielä. Ne on tänä vuonna mennyt niin aikaisin. Katsotaan sitä tarkemmin. Siellä on rikkaruohojakin. Ei katsota niitä. Perkolalta lähdetään tänne meidän vanhimpaa kukkapenkkiä kohti. Vilastaa tässä matkalla vaan pikkasen tonne alapihalle. Tästä sinne menee portaat. Ja sitten siellä on lisää niitä perennealueita. Palataan niihin myöhemmin. Siellä on alkanut kukkia yksi vaaleansininen kärhä tosi hienosti. Joo, mutta tää on meidän vanhin istutusalue. Tässä on paljon pioneita. Ne on kaikki kukkinut jo melkein. Bowl of Beauty siellä vielä jaksaa. Tässä on toisella puolella myös istutusalue, jossa on iso mantsuuri ja jalopähkinä. Se on kitkemättä ja sen kimppuun käydään seuraavaksi. Täältä päästään tänne kitketylle ja siistitylle alueelle. Tässä on myös paljon pioneita, kuulilijoja. Tähän tarvii istuttaa muutamia kasveja, että saataisiin peittoa tuo kaivo, mutta tääkin on siistitty. Tästä mennään näköjään yhdessä Miskan kanssa tänne meidän varjopolulle. Täällä on nämä mun kuuliljakokoelmat ja paljon muita varjokasveja. Täällä on paljon taponlehteä. Ja tosiaan näitä kuuliljalajikkeita. Tämä on kerran jo kitkenyt, mutta sieltä se vaan vuohenputki puskee ja pitäisi taas kuuliljat pelastaa. Nämä isot sinikuuliljalajikkeet on melkein mun lemppareita. Tästä pitää kitkeä pois vähän saniaista ja näköjään nokkosta ja ties mitä, mutta saniainen ja töyhtöangervo meinaa vallottaa tätä varjopenkkiä. Ja ne on syytä kurittaa vähän paremmin. Sitten me tullaan ympäri takaisin tähän yläpihalle. Tässä on tää meidän vaalima kilpiangervo. Just tälle on tehtävä vähän tilaa. Noilta saniaisilta ja töyhtöangervoilta. Tai ehkä hankittava muutama uusi taimi, koska se on tosi kiva varjon kasvi. Sitten me tullaan takaisin tähän toiselle puolelle. Tot mantsuuria ja jalopähkinää. Tässä on meidän varasto- tai autotallin luiskan vieressä oleva havuistutus, jonka mä oon just kitkenyt ja kuorikekattanut. Ja tästä me päästään sitten talon laitaa pitkin ylös. Näin. Valtavan kuusen alta. Täällä on meidän varjopenkki. Ja se on kans kitketty. Siellä on pikkutaloja, jotka on kaatunut. Mun täytyykin mennä nostaa talot pystyyn. Moikka!